Kun Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon, Stalin käski perustaa erityisiä partisaaniosastoja. Niiden tehtävänä oli häiritä ja tuhota vihollisen huoltoa ja muuta rintaman takaista toimintaa. Partisaaneja esiintyi myös Suomen rintamalla, erityisesti pohjoisessa, jossa yhtenäistä rintamalinjaa ei ollut. Siellä saattoi suurikin partisaanijoukko tunkeutua selustaan. Ensimmäiset puhtaasti siviileihin kohdistuneet murhat tapahtuivat jo 3. syyskuuta 1941, jolloin Savukosken Kuoskussa partisaanit murhasivat 7 henkilöä, mukana 3-vuotias poika. Sodan kuluessa siviilien vainoaminen lisääntyi, jolloin suomalaisten oli pakko perustaa erillisiä partisaanin torjuntaosastoja. Ne ajoivat tihutöitä ja murhia tehneitä partisaaneja takaa hyvällä menestyksellä. Siviilien vaino kasvoi sodan myötä. Vain pari kuukautta ennen sodan loppua, 7. heinäkuuta, murhattiin Savukosken Seitajärvellä 17 siviiliä ja viikkoa myöhemmin Sodankylän Lokassa 21 ihmistä, lähinnä naista ja lasta. Kaikkiaan partisaanit surmasivat jatkosodan aikana noin 190 siviiliä, vanhuksia, naisia ja jopa parin kuukauden ikäisiä lapsia. Ne partisaanit, jotka onnistuivat palaamaan omalle puolelle, raportoivat tuhonneensa suomalaisia ja saksalaisia sotilastukikohtia.